Mä voisin kertoa, kuka meille on muuttanut. Pari päivää sitten sä kämpiksen ja sen nimi on Kärpsy Kärpänen. Enää en oo yksinäinen, kun Kärpsyn kanssa chillailen. Se on kohtelias, sillä se ei lennä mun ruokii, vaan pitää mulle seuraa ja istuu tuoliin. Kun pienoa kotona soittelen, niin Kärpsy kuuntelee ja